Olen Timo Hämäläinen, olen perustanut tai ollut mukana perustamassa Pipolätkää TM Facebook-ryhmän. Tämä lähti siitä, että meillä oli sekalainen porukka, joka halusi pelata silloin tällöin Pipolätkää. Se tehdään vaan niin, että sovitaan, että on yksi tietty päivä viikossa. Kaikki varaa ajan maanantaina 7:30. Sitten pelataan ja sitten tehtiin sen ympärille ryhmä. Nyt jäseniä on 120 vai 30 ehkä. Siitä mitä alun perin oli yli 10. Meidän ikään kuin off-seasonilla, kun ei ole jäätä, niin pelataan sitten foodista. Onko tämä ryhmä, kun tämä toimii Facebookissa, niin onko tämä kaikille avoin? On jo kaikille avoin. Näkee hyviä ihmisiä säännöllisesti ja sitten on tämmönen niinku, nyt itsekin tekee toimistotyötä, niin täysin erilaista pääsee irti kaikesta muusta. Täällä ei ole kännykät mukana eikä mitään.